on lauantai aamu. On täällä Helvetinjärven kansallispuistossa. Aurinko paistaa ja ei näy pilviä taivaalle. Kello oli jotakin 9 jälkeen tuossa, kun mä tulin tuohon parkkipaikalle. Ja tästä sitten helvetin kolulle 1,7. Reppu painaa 14 kiloa. Vettä on 5 litraa mukana. Kumpi on tämä? Luontopurku. Mistä tuota toista? No joo, pitää mennä tästä. Mennäänpä tästä nyt sitten. Tuo toista puolta takaisin. Automittarissa. 13 astetta tässä ollaan automittarissa lämpöä. Ihan semmonen mukava keli. Luvattiin 17-18 astetta tänään päivään. Tässä on ensimmäinen tauko. Vajaa kilometri tuonne helvetin kolulle. Pistin vähän hyttysmyrkkyä. Kun muutama hyttynen tuossa pörrös, niin vähän myrkyttää itseänsä. Muuten kyllä ihan mahtava keli. Tuommoinen viileä tuuli vähän käy. Mukava. Vilvoittaa, kun tässäkin tuli jo tuossa vähän ylämäkeä oli, niin tuli jo lämmin. Verkkaritakki päällä ja verkkarihousut. Tuolla ohkaisemmatkin housut ja takki mukana repussa, jos tulee kuuma. Tiedän, mikä tuo reppu narisoo tuolla. Tiedän, mistä se johtuu. Yritin korjata sitä, kiristää vähän hienoja, mutta kauheita kitinä kuuluu kävelee. Vasemmalle päivätupa 200 metriä. Helvetistä itään kierros vasemmalle. Kankimäki 2 kilometriä. Tässä on näköalapaikka 100 metriä. Käydäpä katsomassa.